Keskikaistalle tarjoilu, Liivi kääntää laitaan. Larmi pysäyttää, se lipsataan, nyt on Totti ja Sim Liivi! Larmi seikkailulla ja se kostautuu. Sim Liivi tulee maalin eteen ja pistää pisteen 19 ottelun maalittomalle kaudelle. Edellisen kerran 4. päivä marraskuuta Ässien verkkoon. Ja tänään Liivik maalintekijä tilastoihin jälleen mukaan. Koko johtaa 2-0. Kokoonpano tosiaan on tämä, että normaalista ylivoimakoostumuksesta tai ylivoimakoostumuksien pelaajista vain yksi on tänään mukana, kun Iokosta kiekko Riisto ja Tyrväinen tekee maalin. Lahden mafia iskee. Sopanen käy riistämässä Laurikaisen lavasta kiekon maalin takana. Ja Tyrväinen painaa kiekon tyhjään rysään. Se oli Eetu Laurikaiselta kamala virhe. Tilanne tulee tässä. Sopanen lukee pelin hyvin. Tyrväinen on maalin edessä aivan yksin ja tekee maalin. He was just on the ice though, so he's not out there now. Oh, look out, a giveaway score! Costell gives it to Hugo Gustafsson, and a shorthanded goal 9 seconds into the power play gives the Swedes a 2-0 lead. Whoops. That's going to be a tough one to overcome. This makes this power play even more critical. As the Swedes get their second shorthanded goal of the tournament, Philip Broberg has one earlier. Hugo Gustafsson's just going to chase down this clear. Gostell has the puck, and he whips on it when he goes to shoot it. He doesn't get anything on it. Hugo Gustafsson steals it, and it's 2-0. Tjernqvist. Krieger. Alldeles strax avblåsning då. Och här kan det bli ett AIK-läge med Novoja. Vad gör han Novoja? Åh, vad gör han? Vilken miss! Det är 20.00 på klockan. Och Marco Voja gör en jättemiss. Frågan om de ska ringa på det där, om se om tiden var ute. De måste nog ringa för att se om tiden var ute. Men vilken megatavla av Marco Voja. När det bara är någon sekund kvar också. Ja, jag förstod inte initialt vad han ska ut och möta den här pucken som glider så pass fort emot den. Och sen måste han ju bara dra iväg den. Ja, men vad gör han? Ja. Och jag var inne på det tidigare. Marco Voja har blandat och gett de här matcherna i Djurgården. Gjort många fina räddningar, men också gjort en del misstag. Och det här är det största av alla de misstagen. Nu bara frågan om tiden var ute eller inte. Helt enkelt. Nu får vi se vad domaren gör för tecken. Yeah. Det är ganska snabbt där. Jag vet inte vad det tyder på. Mål! AIK gör 4-2 på en monumental målvaktstavla från Marco Voja. Son siirto vie kiekon suoraan omaan päätyyn. Leskinen ja Helenius luovuttaa tämän maalin Kärpille. Helenius pistää ränniin, menee maalin suulle, mutta vähän oudosti kyllä Helenius tilanteen pelaa loppuun. Ja Saku Mäen alainen siirtää Kärpät jälleen johtoon. Ja Ville Leskinen toimii tämän maalin syöttäjänä. O'Brien, O'Brien will send it back to the right wing, red line, Liambus will dump it deep. Pasquale behind the net to knock it down, and he's trying to backhand it away, it's knocked down, the puck into the goal and score! Vladislav Kamenev! Pasquale got behind the net, he put himself in a pickle, turned it over and Kamenev will tap it in at 4:01 of the second. For Vladislav Kamenev, his 15th of the year, it's a 2-2 game. Milwaukee Admirals go!
scoring his 15th goal of the season, number 91, Vladislav Kamenev. Saarinen, joka on pelannut piste per peli tahdilla, nyt on kakkaisen ja lähtee itse vielä perään. Ja mitä tekee Juvonen? Björkstrand kiittää tästä. Juvosen katse on eteenpäin, mutta nyt taitaa värisokeus yllättää. Ei ollut valkoturkoosi paita, jolle hän lättyä pelaa eteenpäin. Ja halvalla osumalla peli tasoittuu saman tien yhteen. Rögle pelaa bort sina möjligheter när man väl kommer in i anfallszon. Och titta på Poggi, han är helt vilse i pannkakan. Och det är ett förfärligt misstag i debuten. När Poggi kommer för att stoppa blödningen så bjuder han Djurgården på 3-0-målet. Och Henrik Eriksson har gjort två mål. Vad är det som händer? Henrik Eriksson, noll mål förra säsongen. Men Poggi. Jesus, en sån bjudning. I ett Rögle som har förfärd. Elorinne lyö päätyy Rajanieltä lipsataa ja tästä rankaisee armotta Niko Ojamäki. Tappara johtaa 1-0. Ottelun avauserä on vanhentunut minuutin ja 19 sekuntia. Ja tästä saa sitten oman pikkiinsä osan ottaa myöskin maalivahti Sami Rajaniemi. Ei maada mitään. Ojamäki iskee Tapparan johtoon. Se on S-kasvatille tämän kauden 7. maali.